Ystäänen, Helmi, Kaala Häkkinen ja Nedia Laura Ahonen. He päättävät sitten tämän nelikilpailevat. Siinä ihan vähän kuunnelletaan koiraa jo oikein sopivasti Bonoa. Ja Kurkohin sisällä saa tarpeeksi hyvän kuuman koiran. Täällä on aika hyvä eläntö oikein täällä. Sanoin sisällä kurkaan luo Bono. Tämä on Team Bono. Olisiko Bonolla jotakin tekemistä näiden muiden koirien kanssa sitten? Bonon viimeinen nakerruttu kuulemma. Jaha. Ja taistele hienosti! Aika hienosti taisteli kyllä koira itse takas tonne alle. Oppis. Ja täällä on varmaan ohella, että pikkasen paskat sekaisin tuossa. Ja pelätty, että koiralle voi sattua. Bono ei ole enää ihan nuori. Ja sitten matkassa on Helmi, Kaala Häkkinen ja Helmi. Ja Maxin Opel-klassin ruvedaan tällä hetkellä valkoinen painokorva Turbo. Marja Kuntari ja sinne Turbo ehtii hyllyttää radan. Seuraavana radan täydessä 30 Oona, 31, 32 Pink, 33 Onni, 30 Kaula. Alkaa mikä. Ja ankkurina matkaan se lähtee Laura Ahonen ja Ninja. Ninja, Laura Ahonen, kilpailumerin Tintotojoukkueen ankkurina ja kilpailumerin viimeisenä suorittajana. Maxi Opel-klassin ruvedaan myöhemmin ja Laura tekee pitkälti kolme Oona, Jutta Ruokonen, puolella saatu 3 Pink, 33 Onni, 3 Kalle. Nyt tulee hieno nollarapaku, joka vaan varmasti loppuun asti vielä mistä noin! 35-99 loppuaika. Seuraavana radalla lähtee Krunendaal Pink. Sama ohjaaja. Otetaan läksistä vaihtona, niin tiedät kyllä miten tehdään nollarapaku, ei mitään hätää. Valmistautuu 33 Onni, 34 Kalle, 35 Chini.